pisaroi ihan helvetisti ne silmälasit. Toivottavasti ne on tätä itseään. Pistetään äkkiä sivuun suojalasit. Kuidutushommi. Tarvitsis vähän levitellä lasikuitua. Siinä on takana auto. Tsadam! Siihen on nyt tosiaan tätä kylkeä on kuiduteltu. Siinä on tehty kiinnikkei sisälokarilla, kiinnikkei puskurilla. Ja kittailtu. Kittailtu sitä näyttämään hiukan nättimmältä ja tiettyjä muotoja piiloon, mitä tuossa S13 sarjassa on, mitä ei haluta tähän, koska ne ei yhdisty mihinkään auton linjoihin. Semmoisia on hiukan kittailtu piiloon siitä. Se rupeaa nyt olemaan niinku pikkuhiljaa hiukan mallillas tää kylki. Et oikeastaan enää ei ole kuin jotain yksityiskohta kittailuja. Pieniä kuoppia piiloon sun muuta. Auto on nyt nostettu niin korkeaksi, kun se saadaan nostettua. Sen kanssa on kiva sit touhuta ja sen kanssa pääsee sitten maalarille sun muuta. Sen verran suunnitelmat on muuttunut, että tämänhetkisten suunnitelmien mukaan maalari tulee myös hiomaan auton. Eli siihen on tehty semmoinen muutos, koska tuntuu, että oma aika ei vaan yksinkertaisesti fyysisesti pysty riittämään. Niin ollaan tullut siihen lopputulokseen, että se on järkevämpi, että maalari sen hoitaa ja sitten tulee kerralla hyvä. Niin mennään nyt sillä tähän hätään. Mä en tiedä, onko se väri vielä paljastettu, mikä sitten tulee, mutta paljastetaan sitten vasta maalissa. Ehkä sen näkee sitten vaan niinku. Sitten kun se on valmis. Niin. Se näkyy kuitenkin infrassa. Muuten on mustavalkoisena, mutta se on. Joo. Siihen tulee väri. Siihen tulee väri. Maalia. Jotain. Ehkä. En tiedä. Vastoni 1-2-1. Mutta joo, se on silti tosi niin kuin aika lailla valmis. Että ton ajoalusta mä otin sieltä alta pois. Meillä on raselt tulos, mitä luultavimmin hiukan osia tossa. Hetken kuluttua palataan siihen sitten tarkemmin, kun sen aika on. Mut katsotaan nyt vähän kittailua ja tehdään tähän toista etulokari nyt sitten sen verran. Et täällä on tosiaan toi puskuri ja etulokari yhdistyskohta, niin täytyy tähän katsoa nyt sitten kiinnitykset. Eli tosiaan tää täytyy saada sen verran vaan tehty kulmaa tohon noin, että saadaan pysymään kiinni lokari ja puskuri toisissaan, että saa se sauman näyttämään hyvältä, niin sinne tehdään tommonen uloke ihan niinku vakionakin on, mutta nyt kun sitä ei enää vakiolokarista tietenkään ole, kun se on laitettu sieltä pois, niin täytyy lasikuiduttaa se itse tohon noin. Aloitetaan tekemään sitä, lupetaan levittelemään hiukan mattoa ja katsotaan millainen sitten tulee. Oho, vähän iso pensseli tähän tullut. No, iso pensseli tulee äkkiä valmista. Kuvasitko sinä uusia tarroja? Menkää seuraa Instagramissa, Loveret Fanatics. Toi Fitment-poliisi ei nyt vaan oikein tykkää, kun ei ole Fitment ihan kunnossa, mutta käykää seuraamassa poikia Instagramissa. Niin. Ne laittaa hiukan tarroi tulemaan. Tässä on tässä heidän logotarras, niin tässä on noinen tutun näköinen vanne. Voi pojat! Jaha. Sisustan listojen purku. Tosiaan maalerin kanssa on sovittu, että ovipahvit, niin mä maalaan, tai niin kuin ovien sisäreunat mä maalaan itse. Se on niin sanotusti mun työmaa. Joten katsotaan hiukan, miten paljon joutuu tiivistei sun muita irrottelemaan. Vedetään ne ihan kiiltävän mustaksi. Saadaan niistä vaan siistit. Kato, kun tää päätyy siihen, että meillä on pelkkä runkokori grillis kohta, kun tässä hetki aika pyöritä ruumimesselin kanssa. Tämä on tässä kohtaa hyvä idea, siinä kohtaa kun tämä on saatu maalattua ja olisi kauhean kiire päästä ottaa jotain kuvia, niin se kasaaminen ottaa hiukan pattia sitten, kun on päättänyt kaiken purkaa. Miksi me muuten käytetään käsityökaluja? Mä en tiedä. Nehän on sponsorit tätä varten. Sponsorit ja kaikki on tätä varten. Me ollaan aika huonoja mainosmiehiä, kun me ei sitten käytetä meidän sponsorin tarjoamia tavaroja. Otetaan tästä hyvän työkaluja.
En mä edes tajunnut aluksi, että siellä on noin paljon ruuveja, että tarvitsisi käyttää, mutta on siellä näköjään sen verran. Joo. Siinähän meillä rupeaa olemaan about. Täällähän menee meidän kauniit johdotukset vaan enää. Siinä rupeaa olemaan about terallaan puhdas. Tänään oli vähän lyhyempi pätkä, mitä kuvattiin. Kuiduteltiin tuossa vähän ja purettiin noita listoja tosiaan pois. Nyt täytyy lähteä maalikauppaan hakemaan hiukan satiinimustaa, että saa vedettyä noin ovien sisäkarmit väreihin ja lakkaa, että saa vedettyä niihin lakan kanssa pintaan, niin päästään sitten sen jälkeen jatkamaan tätä. Let's get this money, euros, dollar bills, getting this on out of here.